Että kiekko menisi maaliin, Virtala. Kuttikin hakee sieltä takatolpalta, mutta Korkeavuori pystyy tuon tilanteen katkomaan. Hyttinen pääsee väliin ja yksinäisenä hyökkänä tulee ja sitten Dacostalta, ai mikä niitti vielä Dedilta siihen perään. Toivottavasti nyt itseään sinne loukkaa, vähän jää pitelemään, mutta kyllä on Dacostalla pelihuumori kohdalla. 3 maalia ja vielä kunnon vastapalloon niitti ja hän haki sitä kauan ja humaleja tulee. Hiltunen, Koivisto katselee syöttöpaikkaa toisella puolella, Santainen olisi menossa. Koivisto vaihtaa kiekko päätyy ja Hokki vaihtaa samalla, 2 minuuttia on. Ottelu on edelleen tuskin pelissä, on HCK mitään maalivahtia kannattaa poistamaan. Ottelu on selvä ja Kutik käy siellä sitten rannan jyräämässä, mutta Kutik lähtee siitä jäähylle. Ja sitten Honkanen hyökkää hänen kimppuun ja Veljentti Lennosti hyökkää Honkasen kimppuun. Ja niin Honkanen sieltä, ai kun tämä on tuttu. Ja sitten Dacostakin haluaisi haastaa vielä jonkun, mutta nyt ei onneksi pääse siihen väliin. Ja Jani Honkaselta tyypillinen haku tässä tilanteessa. Kutik lähtee ainakin laitotaklauksesta jäähylle, mutta Jani Honkasekin pitää lähteä, mutta katsotaan lähteekö myös Veljentti Leino hänen seurakseen. Ja sitten mennään Dacosta ja Honkanen. No niin, nyt nähdään kunnon myllymestiksessä Dacosta. Honkanen, pystyykö Dacosta tämän viemään? Honkanen ehkä hieman niskan päällä, tasaisessa merkeissä mennään ja näitä ei kyllä mestiksessä missään nimessä liikaa nähdä. Ja Dacosta ottaa siitä voito Honkasesta. Kyllä vain. Jani Honkanen haastaa ja sitten itse häviää tämän tappelun. Teddy Dacosta ottaa päänahkan. Ja näitä ei kyllä nähdä mestiksessä liikaa. Kyllä allekirjoittanut syttyy aivan täysillä näihin. Tässä nähtiin hyvin sellainen tilanne, että kun siellä tosiaankin Honkaselta aivan selvä kosto tuossa, niin se oli selvä, että tilanne menee loppuun asti siinä. Ja Honkasellekin uusi tilanne kyllä mestiksessä, tuli kyllä kovempaa vastusta kuin koskaan aikaisemmin ja komeasti lähdettiin siitä, että ehkäpä siinä nyt Honkanenkin ymmärtää, että miksi sieltä lähtee myös lämäri noikun itse lentää kuin köyhen tuossa. Aika jäätävää. Dacostalta aika täydelliltä 3 maalia ja sitten vielä tappelusta komea päänahka Jani Honkasesta. Kyllä, ja tässä kohdassa ei tarvitse kyllä miettiä sitä, että hakiko Honkanen loppuun asti sitä tappelua siellä, että siellä oli kunnolla katsekontakti ja suu kävi ja haettiin sitä, että tappelu lähtee. Honkanen oikeastaan tämän tilanteen aloittaja taisi olla, joten katsotaan tuleeko hänelle sitten enemmän siellä. Honkanen oli se, joka ensimmäisenä ne hanskat tiputti ja vaikka linjatuomarit olivat välissä, niin tappeluun asti se loppujen lopuksi meni ja Kutiksellä istuu nyt 2 laitotaklauksesta aika todennäköisesti ja Honkaselle sitten tulee jotain seuraamuksia, mutta kenelle muille? Kuunnellaanpa sitten mielenkiinnolla kenttäkulutukset. Eli tässä näkyy hyvin, että miten vakava asia on jääkiekko tappelu, eli siellä Korkeavuori ja Virtalakin lopulta tämän tilanteen jälkeen hymyssä sui poistuvat tuomareiden kanssa palaveraamisen jälkeen. Eli ei se kyllä hirveän paljon pelaajia kirpaise se, että jos siellä pieni hippanen käydään. Tauluun menevät ainakin Kutikille 2 ja Honkaselle 5. Katsotaanpa mitä muita. Kaksi kertaa 5 minuuttia Jani Honkaselle. Eli Dacosta ja Honkanen saavat siitä painistaa 5 ja Honkaselle myös. Siitä oli siinä ensimmäistäkin tilanteesta olisi ollut jo 5 tulossa. Kutik siis ryntäyksestä 2 ja sitten Honkaselle 5 ja sitten 4 vasta itse asiassa HCK ottaa sitten vielä tässä.